Mä tulin lokakuussa 68. Mä olin sitä ennen polttomoottorien assistenttina teknillisessä korkeakoulussa ja polttomoottorin professori Torsti Verkkola sanoi mulle, että lähdetään käymään Linnavuoressa. Ja sille matkalle jäin sitten lokakuussa 68. Linnavuori oli silloin vielä tehtaana sillä lailla, että siihen kuului kolme tuotealuetta, nämä dieselit ja niihin liittyen hammaspyörät ja aggregaatit, mutta sitten erikoistyöstökoneet ja sitten tuo lentomoottoriosasto. Henkilökuntaa oli noin 1000 kaikkiaan näissä kolmessa tehtaassa yhteensä, kun tehtiin näitä pääkomponenttien työstölinjoja. Silloin mietittiin sitä, että pitää standardisoida siten, että samalla linjalla voidaan tehdä kolmosen, nelosen ja kutosen osat, niin sylinteriryhmät kuin sylinterikannetkin. Ja siitä on tietenkin etu myöskin tuolla jälkimarkkinoinnissa, varaosissa, huollossa. Luulen, että tämä oli yksi syy meidän aika lailla hyvään hintakilpailukykyyn huolimatta pienistä valmistusmääristä verrattuna isoihin kilpailijoihin. Silloinhan oli hyvät yhteydet nimenomaan traktoritehtaaseen Tourulaan, kun siihen aikaan vielä ei ollut oikeastaan muita asiakkaita kuin traktoritehdas. Ja sieltä edeltävät mallit oli kolmisylinterisiä moottoreita, dieselit. Ja sitten tuli nelisylinterinen diiseli ja Valmet 900 se ahtamattomana laitettiin. Ja sitten siitä halusivat lisää tehoa, niin alettiin turpottaa se nelonen. Ja me oltiin ensimmäinen niin kuin turpo nelostraktorin tekijä, kun tuli se 1100. Ja siitä lähti sitten tämä moottoreiden kehittäminen tähän turpottamiseen ja sitä turpotusfilosofiaa siirrettiin kolmoseenkin, että tuli 602T ja traktori. Ja siinäkin oltiin ensimmäinen kolmisylinterisen turpottaja maailmalla traktoreihin. Tehot kasvo, niin sitten tuli se kuussylinterinen ohjelma ja kun 72 Kaipainen teknisenä johtajana pääkonttorissa oli silloin. Hän oli käynyt Volvolla moottoriyhteistyötä kyselemässä. Ja Volvo oli vakuuttanut, että ei kannata miettiäkään kuutosta. Ja onneksi Ari Anttilan kanssa sitten päätettiin, että eihän me noita pääkonttoriherroja kuuntele. Ja tänne ne päätä tehdään se vaan. Ja kehitettiin se sitten ja 75 sen tuotanto alkoi. Ja oikeastaan lähtökohta siihen oli, että traktorimiehet ja metsätraktorimiehet halusivat kuussylinteristä. Kun traktorimiehet ajatteli, että sitä kutosta tarvitaan 1500 kappaletta 1502 vuosittain. Ja metsäkonemiehet sanoivat, että kyllä he 1000 sitä tarvitsee. No, me koputtelimme tietenkin sisunkin kuorma-auton tekijän ovelle, että minkälaisen moottorin se pitäisi se kutonen olla sitten, että se kelpaisi sisullekin. Ja sisun kuorma-auton miehet sanoivat, että voisi ehkä 50 ostaa vuosittain. Sitten kävi niin, kun me se tehtiin sarjaan. Tehtiinkohan me 50 1502 koko elinaikana. Metsätraktoreihin sitä tehtiin sitten vuosien saatossa satoja. Ja sisu otti noin 400 vuosittain. Vaikka me emme niin kuin hirveästi pannu alkusuunnittelus painoa siihen sisuun. Juuri sen takia, että kun volyymit on pieni, että kuutosten määrä on kasvanut koko ajan. Ja voisi näin jälkeenpäin todeta, että se oli oikea ratkaisu. Niin se alkoi sitten se kuutosenkin tarina tässä tehtaassa. Ja kyllä tuotannon kehitys on ollut valtava ja täällä on niin kuin sekä robotti että ihminen työskentelee samoissa tiloissa ottaen toinen toisensa huomioon. Ettei robotti lyö korvalle
seisoskeleva asentaja. Taikka toisinpäin, että asentaja alkaa nyrkittää robottia.